kumpi lempi pulla, tuoksuisempi pulla. Poika pulla kalan pala tikerille lahjota, kun jauho päiden bändi alkaa soittaa. Sunnuntai täyttyy noista lentokirsikoista. Kun kaikki rullaa, silloin käärmekin on pulla. Voi meitä taivaan rinkeleitä. Edet Soft. Pehmein WC-paperi, mitä milloinkaan olemme tehneet. Edet. Uusia komeita makuja portin paisteissa. Onks vaikea valita? Josko filettä tai paahtopaistia? Pussiin ja uuniin. Mehevää. Tää hoituu vaikka yksin kotona. Mut ota portin paisti. Hei, hei. Kiitos. Maa-aikojen alussa 6. Saurus Kallion salaisuus. Ystävämme uusissa seikkailuissa. Puhumme suomea. Osta omaksi. Mukana hauska palapeli. Nissenin huipputarjous. Nyt muodikkaat Vogue-aurinkolasit omilla voimakkuuksillasi alkaen 5,95. Nissen. Finrexin. Lämmin tapa lääkitä flunssaa. Nyt uutuusmaku. Hedelmämanteli. Mmm. Marabu. Columbus Internet. Tee sopimus ja hae ilmainen paketti. HPY-myymälästä tai lähimmästä tietokoneliikkeestä. Tempo leivässä on todella kuitua.